tuoreeltaan tässä sitten kirjoittelun jälkeen. Varsin dramaattinen peli. Täällä Jyväskylässä pelattiin ja 1-0 Ankkureille. Tuomas, mitä nyt päällimmäisenä on mielessä? Totta kai varmasti tuo kivipalojen ei ole loukkaantuminen, mutta... Joo, Janne loukkaantuu. Toivottavasti nyt ei ole mitään isompaa, että toivotaan niin. Mutta, voitto, ennen kaikkea niin kuin voitto. Ja se ilme, mikä on ollut vähän kateissa, niin tänään sitä oli. Ja se tulos oli heti niin kuin parempi ja sen mukana, että Kiri oli kyllä huono tänään, mutta... Onko se luvattomankin huono, että 1-3 tilanne, teillä oli 12, mutta toisaalta te pelasitte hyvin. Oli varmaan kauden paras peli, hyvä ulkopeli ja ilme oli ihan toisenlainen kuin Kouvola pelissä. Oli. Että hyvä peli, voi olla tosi tyytyväinen, ennen kaikkea voitto ja 2 pistettä. No mennään tuo eka jakso läpi vähän, mitä jäi Tuomas sinulle mieleen siitä. Kovalla sykkeellä ainakin pelasitte ja tulossa tuli. Hyvin aloitettiin, intensiivinen alku ja oltiin niin kuin koko ajan vietiin peliä. Hallinta oli meillä, eikä päästetty Kirjan mukaan missään vaiheessa. 1-3 tilanne koko pelissä kertoo sen kokonaisuuden, että miten huono Kiri oli, mutta toisaalta myös, että meidän hyvä sisäpeli, että ihan oli paras meidän peli tänä kesänä vielä. Ja Jannen loukkaantumisen jälkeen, Jannehän astui syöttölautaseen siinä ja samalla sitten loukkasi jalkaansa siinä tilanteessa. Ei Janne astunut syöttölautaseen, että se pyörähti ja... Joo, okei. Tämän sitten korjattakoon tässä sitten, mitä täällä tuli tietoa. Eli se oli jalkavamma, alaraajavamma. Mutta Henri Heikkinen tuli sitten lukkariksi ja Nestor Ylisissalla heitettiin tuonne koppariksi ja Juha-Matti Aatinen 3. pesällä. No kerropa vähän sen jälkeistä tilanteesta. 1-0, Kiri pääsi niin kuin varkaan johtoon. Siinä Jukka Latvala löi 2 pallon tilanteessa viimeisellä lyönnillään tuon johtojuoksun. Joo, se oli ihan ok lyönti, että hyvä ulkoperisuoritus, että se oli lyöty, mun mielestä se oli lyöty juoksu. Kyllä. Että ei siinä mitään, Heikkinen kyllä korvas siihen nähden, että noin nopeasti lautaselle, niin tosi hyvin Jannen paikkasi. Jaatinen 3. vahtina, niin ihan ok. Tietysti heitto voimassa hävittiin sen jälkeen, mutta Heikkinen oli kyllä taktisesti hyvä, hän pystyi tekemään paloja kyllä. Hyvin pelasi. Joo. Kiitoksia Tuomas tästä punnerataan eteenpäin. Tästä jatketaan. Kiitoksia. Hyvä. Se oli hyvä. No niin, mä paistuin tuosta Matin tuvahan, no jos oittaa. Joo.